Moi ja tervetuloa tänne mun keittiöön. Tänään mä jaan teille mun lemppari puuroreseptin. Eli tää lähtee tietenkin liikkeelle siitä puuron kypsyttämisestä, mutta sen jälkeen mä lisään sinne vähän vaniljaa heraproteiinia, vähän tähän annoksen proteiinia. Se on tärkeää varsinkin urheilijoille. Sitten koska mä oon aika perso makealle, mä lisään sinne aina sen jälkeen vähän erytrolia, tuon makeutta. Sitten vähän männyn siitepölyä, tuo vähän lisää vitamiineja tähän annokseen. Sitten mulla on puurossa aina joku rasvanlähde, yleensä chia, pähkinät tai joku öljy. Tänään mä laitan sinne saksanpähkinöitä. Ja sitten lopuksi, mikä mun mielestä tekee tästä mun puuroannoksesta aina ihan superhyvää, on se, että mä lisään sinne vähän Ceylonin kanelia ja kaademummaa. Ja tää tekee tästä puuroannoksesta ihan kanelipullan makuisen. Suosittelen testaamaan.